Hei, nimeni on Aino ja opiskelen suomea. Tänään haluan kertoa päivästäni torilla. Tämä on helppo tarina ja voit lukea sen oppiaksesi suomea. Selitän välillä sanoja yksinkertaisesti ja selkeästi. Pidä hauskaa. On aurinkoinen aamu ja nousen aikaisin. Aurinko paistaa ikkunasta ja minulla on hyvä olo. Heräämisen jälkeen menen keittiöön ja syön aamiaisen. Syön leipää voin kanssa ja juon kupin teetä. Aamiainen antaa minulle energiaa päivään. Sitten puen takin, otan laukkuni ja lähden kotoa. Kävelen bussipysäkille. Bussipysäkki on paikka, jossa odotetaan bussia. Kadulla näen paljon ihmisiä. Jotkut menevät töihin, toiset vievät lapsensa kouluun. Bussi tulee täsmällisesti, eli se tulee oikeaan aikaan. Nousen bussiin ja istun ikkunapaikalle, koska katson mielelläni ulos. Matkan aikana näen taloja, kauppoja ja puita. Muutaman minuutin kuluttua jään pois ja kävelen torille. Tori on paikka, jossa monet myyjät tarjoavat tavaroitaan, siis myyvät asioita. Tori on jo hyvin täynnä. Siellä on paljon ihmisiä ja on meluisaa. Kuulen ääniä, naurua ja keskusteluja. Näen paljon kojuja. Koju on pöytä tai pieni paikka, josta voi ostaa tavaroita. Torilla on kojuja, joissa on hedelmiä, vihanneksia, leipää ja kukkia. Hedelmiä ovat esimerkiksi omenat, appelsiinit ja banaanit. Vihanneksia ovat esimerkiksi tomaatit, porkkanat ja salaatti. Värit ovat hyvin kauniit ja tunnen tuoreen hedelmän tuoksun. Tuoksu on haju. Kävelen hitaasti torilla ja katselen ympärilleni. Olen vähän hermostunut, koska opiskelen suomea ja haluan puhua ihmisille, mutta olen myös iloinen. Tori on hyvä paikka harjoitella suomea, koska siellä kuulee ja käyttää paljon sanoja. Ajattelen, että tänään on hyvä päivä oppia ja jatkan kojujen välissä. Jatkan torilla ja pysähdyn hetkeksi vihanneskojulle. Siellä näen tomaatteja, porkkanoita, kurkkuja ja salaattia. Tomaatit ovat punaisia ja kiiltävät auringossa. Kuulen, kun nainen vieressäni sanoo, nämä tomaatit näyttävät tosi tuoreilta. Sana tuore on tärkeä ostoksilla, sillä se tarkoittaa, että ruoka on hyvää ja uutta. Ajattelen, että haluan ostaa myös vihanneksia. Myyjä katsoo minua ja kysyy ystävällisesti, voinko auttaa? Vastaan, kyllä, kiitos, haluaisin tomaatteja ja porkkanoita. Tämä on hyödyllinen lause, kun haluat ostaa jotain. Nainen ottaa vihannekset ja kysyy, kuinka paljon haluat? Sanon, 0,5 kiloa tomaatteja ja 1 kilo porkkanoita, kiitos. 0,5 kiloa tarkoittaa puolta 1 kilosta. Hän punnitsee vihannekset, laittaa ne pussiin ja kertoo hinnan minulle. Minä maksan ja sanon, kiitos paljon. Kiitos paljon sanotaan, kun haluat olla erityisen kohtelias. Myyjä hymyilee ja toivottaa minulle hyvää päivää. Toivotan myös hänelle hyvää päivää ja jatkan matkaa. Kassit käsissäni tunnen itseni tyytyväiseksi. Olen puhunut suomea ja käyttänyt tärkeitä sanoja. Torilla näen paljon ihmisiä kasseineen ja koreineen. Kori on astia, johon ostokset laitetaan. Jotkut kävelevät nopeasti, toiset pysähtyvät ja juttelevat myyjien kanssa. Kuulen sanoja kuten edullinen, kallis, herkullinen ja tarpeeksi. Näitä sanoja kuulee usein ostoksilla. Huomaan, että ymmärrän koko ajan enemmän. Se tekee minut rohkeaksi. Pysähdyn hetkeksi, hengitän syvään ja katselen ympärilleni. Tori on eläväinen ja minä olen osa sitä. Kävelen hitaasti eteenpäin ja näen kojun, jossa on leipää ja leivonnaisia. Tuoreen leivän tuoksu on hyvin miellyttävä ja tulen nälkäiseksi. Kojun takana seisoo vanhempi nainen Essu yllään. Essua käytetään usein, kun työskennellään ruoan parissa. Pöydällä on leipiä, sämpylöitä ja kakkuja. Leipä on iso ja pyöreä, sämpylä on pieni. Asetun jonoon ja odotan hetken. Odottaminen on tavallista torilla, koska siellä ostaa moni. Sitten on vuoroni ja nainen katsoo minua.
Sanon ystävällisesti, hyvää päivää. Hän vastaa, hyvää päivää, mitä saisi olla? Tätä kysymystä kuulee usein ostoksilla. Mietin hetken ja sanon, ottaisin 1 leivän ja 2 sämpylää, kiitos. Nainen nyökkää, ottaa leivän, laittaa sen paperipussiin ja laskee sämpylät mukaan. Hän kertoo hinnan ja minä maksan tasarahan. Tasaraha tarkoittaa, että annat juuri oikean summan. Nainen kiittää ja toivotan hänelle hyvää päivää. Leipä taskussani, jatkan matkaa. Ajattelen, että olen kuullut tänään monia hyödyllisiä sanoja. Sanat kuten ostaa, maksaa, odottaa, valita ja pakata ovat tärkeitä arjessa. Näen perheitä lasten kanssa, vanhoja ihmisiä ja nuoria. Kaikki ostavat jotain, puhuvat, nauravat tai jatkavat matkaa. Tunnen oloni varmemmaksi kuin alussa. Suomea puhuminen pelottaa minua vähemmän ja huomaan, että harjoittelu auttaa. Kävelen kukkakojun ohi ja pysähdyn hetkeksi, koska värit ovat hyvin kauniit. Kukat ovat keltaisia, punaisia ja valkoisia. Monet ihmiset ostavat kukkia kotiin tai lahjaksi. Katselen vielä kerran toria ja jatkan sitten hitaasti ostosteni kanssa. Pysähdyn nyt kukkakojun eteen, koska pidän kukista. Myyjätär järjestää parhaillaan ruusuja, tulppaaneja ja auringonkukkia. Ruusut ovat punaisia, tulppaanit keltaisia ja auringonkukat ovat isoja ja loistavat auringossa. Monet ihmiset pysähtyvät tähän ja katsovat. Kukat ovat torilla hyvin suosittuja. Kuulen naisen sanovan, nämä kukat ovat todella kauniita. Nyökään ja ajattelen, että hän on oikeassa. Myyjätär katsoo minua ja kysyy, haluatko ostaa kukkia? Vastaan, kyllä kiitos. Paljonko maksaa 1 ruusu? Hän sanoo, 1 ruusu maksaa 2 euroa. Hinta on hyvä ja päätän nopeasti. Sanon, otan sitten 1 ruusun, kiitos. Ottaa on tärkeä sana ostoksilla. Myyjätär leikkaa ruusun, kietoo sen paperiin ja antaa sen minulle. Minä maksan ja sanon, kiitos paljon. Hän hymyilee ja sanoo, ole hyvä. Ruusu kädessäni, tunnen oloni hyvin tyytyväiseksi. Olen taas puhunut suomea ja ymmärtänyt kaiken hyvin. Jatkan torilla ja etsin rauhallista paikkaa. Torin laidalla näen penkin. Penkki on istuin, usein puusta tai metallista. Istun hetkeksi, koska kannan monta kassia. Ympärilläni istuu muita ihmisiä. Jotkut syövät jotain, toiset juovat kahvia tai juttelevat. Mä kuulen monia keskusteluja ja tuttuja sanoja. Mietin, kuinka paljon olen jo oppinut tänään. Sanat kuten koju, hinta, kilo, pussi, tuore ja edullinen ovat nyt selkeämpiä. Tori ei ole vain ostospaikka, vaan myös oppimispaikka. Kun olen melkein lähdössä, kuulen äkkiä nimeni. Käännyn ja näen ystäväni Liisan kojujen välissä. Hän vilkuttaa minulle ja hymyilee. Iloitsen, koska en odottanut häntä. Menen hänen luokseen ja sanon, hei Liisa, kiva nähdä sinua. Hän sanoo, hei Anna, minäkin teen ostoksia. Jäämme seisomaan ja puhumme vähän. Liisa kysyy, mitä olen jo ostanut. Näytän hänelle kassini ja sanon ostaneeni omenoita, vihanneksia, leipää ja 1 ruusun. Hän sanoo, että haluaa vielä ostaa juustoa. Juusto on maitotuote ja hyvin suosittu. Menemme yhdessä juustokojuun. Myyjä tervehtii meitä ystävällisesti ja kysyy, mitä saa olla? Liisa vastaa, haluaisin 1 palan juustoa, kiitos. Pala on pieni määrä jotakin. Myyjä näyttää eri laatuja ja Liisa valitsee. Kun hän maksaa, kuuntelemme keskustelua ja opimme uusia sanoja. Sen jälkeen kävelemme muutaman askeleen ja puhumme päivästä. Liisa sanoo, että hän harjoittelee suomea usein torilla, koska ihmiset ovat avoimia. Olen samaa mieltä ja sanon, että puhuminen on tänään ollut helpompaa. Nauramme ja molemmilla on hyvä mieli. Ennen kuin hyvästelemme, sanomme, nähdään pian ja toivotamme hyvää päivää. Kun jatkan matkaa, olen iloinen, että tapasin ystäväni, sillä yhteiset keskustelut helpottavat oppimista.
Lyhyen tauon jälkeen nousen jälleen ylös ja lähden hitaasti bussipysäkille. Poistun torilta hitaasti ja kävelen kohti pysäkkiä. Kassini ovat vähän raskaat, mutta olo on hyvä. Matkalla näen pieniä kauppoja ja kahviloita. Jotkut ihmiset istuvat ulkona ja juovat kahvia. Toiset kävelevät nopeasti ohi. Kaupunki on elävä ja olen keskellä sitä. Pysäkillä seisoo jo muutama ihminen. Jotkut katsovat puhelintaan, toiset puhuvat hiljaa. Liityn joukkoon ja odotan. Bussi tulee muutaman minuutin kuluttua. Kun se pysähtyy, ihmiset nousevat kyytiin. Nousen myös, näytän matkalippuni ja etsin paikan. Matkalippu tarvitaan, jotta voi matkustaa bussilla. Istun ikkunapaikalle ja lasken kassit viereeni. Bussin ajaessa katson ulos. Näen katuja, taloja ja paljon ihmisiä. Ajattelen toria ja keskusteluja siellä. Olen kysynyt, ymmärtänyt vastaukset ja puhunut itse. Se tekee minut ylpeäksi. Suomea arjessa käyttäminen ei ole aina helppoa, mutta se auttaa paljon oppimisessa. Bussissa kuulen muiden matkustajien keskusteluja. Jotkut puhuvat kovaa, toiset hiljaa. Ymmärrän yksittäisiä lauseita ja sanoja. Se antaa minulle hyvän tunteen. Hetken päästä bussi pysähtyy minun pysäkilleni. Nousen, otan kassini ja astun ulos. Kävelen katuja pitkin asunnolleni. Kotona laitan ostokset pöydälle. Purkan kaikki ja katson taas mitä ostin. Omenat näyttävät hyviltä, vihannekset ovat tuoreita, leipä tuoksuu herkulliselta ja ruusu on kaunis. Olen tyytyväinen ostoksiini ja itseeni. Menen keittiöön ja järjestän ostokset hitaasti. Laitan hedelmät kulhoon ja vihannekset jääkaappiin. Jääkaappi on laite, joka pitää ruoan kylmänä. Leipä jää pöydälle ja ruusun laitan maljakkoon veteen. Maljakko on astia kukille. Järjestäessäni ajattelen sanoja, joita tänään kuulin ja käytin. Järjestää tarkoittaa laittaa asiat paikalleen. Huomaan, että monet sanat tulevat nyt helpommin. Sen jälkeen istun pöytään ja teen kupin teetä. Olen vähän väsynyt, mutta tyytyväinen. Juon teetä hitaasti ja katson ikkunasta ulos. Ulkona ihmiset kävelevät ohi ja kuulen hiljaisia ääniä kadulta. Otan muistikirjani ja kirjoitan pari lausetta päivästäni. Kirjoittaminen auttaa minua muistamaan uudet sanat. Kirjoitan sanoja kuten tori, myyjä, hinta, maksaa, tuore ja ystävällinen. Sitten teen yksinkertaisia lauseita näillä sanoilla. Esimerkiksi kirjoitan, minä ostan hedelmiä torilta, myyjä on ystävällinen, omenat ovat tuoreita. Sen jälkeen luen lauseet ääneen. Ääneen lukeminen auttaa puhumisessa. Kuulen oman ääneni ja yritän puhua selkeästi. Se antaa minulle varmuutta. Huomaan, että suomen oppiminen vie aikaa, mutta jokainen päivä tuo hieman lisää. Illalla kokkaan jotain yksinkertaista torin vihanneksista. Kokatessani ajattelen taas päivää ja hymyilen. Päivä oli hyvä, koska koin paljon ja kuulin sekä puhuin paljon suomea. Ruoan jälkeen siivoan keittiön ja pesen astiat. Astiat ovat lautasia, kuppeja ja aterimia. Tiskatessa ajattelen rauhassa päivääni. Muistan torin äänet, kysymykset, vastaukset ja monet ihmiset. Huomaan, että pelkään vähemmän kuin ennen. Ennen pelkäsin virheitä, mutta nyt tiedän, että virheet ovat normaalit. Jokainen tekee virheitä oppiessaan uutta kieltä. Tärkeää on, että puhuu ja kuuntelee. Myöhemmin istun sohvalle ja lepään. Otan puhelimeni ja kuuntelen lyhyen suomenkielisen äänitteen. Äänite on tallenne äänistä tai musiikista. Kuuntelen tarkasti ja yritän ymmärtää sanat. En ymmärrä kaikkea, mutta tunnistan monia tuttuja sanoja. Se motivoi minua. Motivaatio tarkoittaa, että haluaa jatkaa. Sen jälkeen avaan muistikirjani uudestaan ja kirjoitan uusia lauseita. Kirjoitan torista, ostamisesta ja tunteistani. Tunteita ovat esimerkiksi ilo, pelko ja ylpeys.
Huomaan, että olen ylpeä. Olen käyttänyt koko päivän suomea huomaamattani. Se on hyvä merkki. Myöhemmin sammutan valon ja menen nukkumaan. Olen väsynyt, mutta tyytyväinen. Sängyssä ajattelen vielä hetken huomista. Ehkä menen taas torille tai kauppaan. Tiedän, että harjoittelen lisää. Joka päivä vähän. Tämän ajatuksen kanssa nukahdan ja odotan jo seuraavaa päivää. Ennen kuin nukahdan, mä mietin vielä päivääni ja kaikkea kokemaani. Ymmärrän, että suomen oppiminen ei ole vain kirjoja, vaan monia pieniä hetkiä arjessa. Torikeskustelut, lyhyet kysymykset, helpot vastaukset ja ystävälliset sanat auttavat minua paljon. Ehkä olet lukiessasi oppinut uusia sanoja tai tunnistanut vanhoja. Voit kuvitella olevasi itse torilla ostoksilla. Voit toistaa kysymykset hiljaa tai ääneen, esimerkiksi: paljonko tämä maksaa tai saisinko kilon omenoita? Näin voit harjoitella suomea aktiivisesti. Halutessasi voit myös miettiä omaa ostostasi tai kirjoittaa siitä. Mitkä sanat jo osaat ja mitkä haluat vielä oppia? Oppiminen sujuu hyvin, kun on utelias eikä pelkää. Haluan kiittää sinua, että luit tarinani. Kiitos, että käytät aikaa suomen oppimiseen. Jokainen pieni askel on tärkeä. Jatka harjoittelua ja ole ylpeä itsestäsi. Olen iloinen, jos kuljet kanssani tällä polulla.